No niin, eli moro vaan taas kaikille. Tuli tuossa keskiviikkona hommattua tosiaan uusi tietokone ja näyttö. Ja mä voisin nyt vähän esitellä näitä ja tämmöstä. No niin, nyt on vähän valuakin. Eli tää tietokone on Dellin Optiplex 7010. Ja tosiaan sellaisesta liikkeestä kuin Taitonetti tämän ostin. Tämä on käytetty kone, mutta tähän on vaihdettu pari uutta osaa. Elikkä, no mä laitan vaikka tähän ruudulle lisää näitä teknisiä tietoja, mutta sieltä löytyy MSI:n GTX 1050 Ti näytönohjaaja. Prosessorina on Intelin i5 3470. Joo, sitten tästä näytöstä. Elikkä se on Dellin Ultrasharp U2415. Eli tämmönen aika perus 24 tuuman Full HD-näyttö. Tää on 60 Hz, mutta pitäisi olla tosi hyvät nämä värit, että editoinnissa ja kuvien muokkauksessakin pitäisi olla ihan kivaa. Tästähän löytyy näitä säätöjä, että täältä mennään tuonne valikkoon ja tämmöiset säädöt löytyy. En ole näihin kovin hyvin perehtynyt, mutta sieltähän niitä saa hiposteltua. On tosiaan tollanen kosketuspaneeli. En ole vielä noita johtoja viittinyt niputtaa, mutta kun ei näy tähän, mutta pitää niitä jossain vaiheessa väsätä vähän siistimmäksi. Joo, tästä näytöstä niin tämän saa tälleen nostettua ja sitten saa vielä käännettyä. Näin ikään. Ja sitten ei muuta kuin ja näin meillä on hieno käytännöllinen näyttö pystysuunnassa. Mä en todellakaan tekisi mitään ilman tätä ominaisuutta. Joo. Mikä tässä näytössä on vähän erikoista, niin tää ei oo oikeastaan Full HD, vaan 1920x1200. Eli vähän korkeampi kuin nämä perinteiset suhteissa. Joo, nyt on vähän helpompi käyttää. Siinähän on hieno taustakuva Volvo. Mitäköhän mä tästä vielä setupista kertoisin. Tämmönen joku Prisma Halppis pelinäppäimistö. Ei oo mekaaninen, mutta siinä on tollaset LEDit Max P300, joku tommonen. Sitten on Kiinan todella hyvän tuntune 3 euron pelihiiri. Itestään väriä vaihtavat LEDit löytyy tästäkin. Sitten on tollanen ulkoinen 4 teran kiintolevy. Tuli tuossa jouluaikoihin ostettua. Saa näitä videoita tehtyä nytten mukavasti, kun ei ole ainakaan tilasta kiinni. Sitten on wifi-adapteri. Olisiko se ollut joku TP-Link VN823, joku tällainen.
verkkokaupasta 12 €. Tällä koneella hintaa oli tosiaan 430, että vertailin vähän, niin ei pitäisi olla mikään kovin paha hinta, kun katsoo noita osia. Joo. Mä voisin tosiaan joskus kuvailla vähän pelivideoita, jos teitä kiinnostaa. Nytten pitäisi riittää suorituskykykin koneessa sellaiseen. Ja pelejä, mistä mä voisin tehdä videota, on Team Fortress 2 ja My Summer Car. Tuli tuossa Fortnitekin ladattua, en kyllä osaa sitä ollenkaan pelata, mutta näin. Joo, mä laitan tähän vielä vaikka pienet peliklipit ja me nähdään seuraavassa videossa. Moro!